Moro moro! Yläpalkista löytyy vielä yksi elementti, jota ei ole tutkittu, nimittäin posti. Ja tällä kertaa tutustutaan erityisesti tähän älykäs piilokopio ominaisuuteen Pipedrive tarjoaa sun käyttöön tämmöisen niin sanotun yleisosoitteen, johon lähettämällä sähköpostia sä pystyt ohjaamaan sen tänne postit näkymään. Tämä täsmälleen sama yleisosoite löytyy esimerkiksi minkä tahansa organisaation vasemmasta paneelista, käytetään esimerkkinä tätä sähköpostitus Oytä, niin täältä vasemmasta alareunasta se löytyy. Sitten jos mennään tuonne John sähköpostin tietoihin, joka työskentelee tässä yrityksessä, niin jälleen kerran täsmälleen sama yleisosote yleisosoite löytyy myös täältä. Sitten lähdetään katsomaan, miten tämä toimii käytännössä painetaan vielä mieleen, että John Sähköpostin sähköpostiosoite on tuommoinen pipedrive.asiakas.1.mikaelahonen.com. Sen jälkeen mä menen sähköpostiohjelmaan. Tässä on nyt käyty John Sähköpostin kanssa sähköpostikeskustelua, eli hän on tämä asiakas, tämä, ja minä on tämä myyjä, joka on ehdottanut kauppoja. Laitan tuosta, että vastaa. Kirjoitetaan tuohon vastaus, sitten täällä vastaanottajakentässä on se asiakkaan sähköposti. Ja tuohon piilokopiokenttään pistetään tämä Pipedrive yleisosoite. Eli asiakas saa normaalin tapaan vastauksen tähän sähköpostiin, mutta tämä sähköposti myös ohjataan tuonne Pipedriville käsiteltäväksi. Painetaan Send. Kun mennään katsomaan takaisin tänne tätä kyseistä yhteystietoa, niin nähdään, että se sähköposti on tullut tänne, ja tuolta voidaan vielä erikseen katsoa pelkät sähköpostiviestit. Voidaan mennä myös tänne postinäkymään, ja täällä onkin tullut yksi lukematon viesti. Kun mä päivitin sivun, niin tämä sähköposti linkitty automaattisesti tähän henkilöön, yrityksen, jossa henkilö työskentelee, sekä diileihin, jossa tämä henkilö on mukana. Sähköposti pystytään linkittämään suoraan myös yksittäiseen diiliin. Mennään vaikka tähän näin. Ja täältä vasemmasta alakulmasta löytyy nyt tämän ö, yleisosoitteen lisäksi kauppakohtainen osoite. Sun ei tarvitse laittaa edes vastaanottajaa, kun pistät tämän kauppakohtaisen osoitteen vaan sinne piilokopiokenttään. Se linkittyy automaattisesti tähän kauppaan.